Hyvää iltaa. Minä olen elokuvaohjaaja Aki Kaurismäki. Hyvää iltaa. Minä en ole elokuvaohjaaja Aki Kaurismäki. Hyvää iltaa. Minä esitän elokuvaohjaaja Aki Kaurismäki. Yksi näistä vaihtoehdoista on väärä. Sulkekaa silmänne ja voitte nähdä aiemmat elokuvan Valehtelija ja Rikos ja rangaistus. Nyt olen matkaan saattanut uuden ja monien mielestä tuhoon tuomitun filmin. Kerron teille tarinan ihmishylkiöstä, joka valitsi vapauden. Viiksikäs mies ja minun veljeni Mika Kaurismäki. Voitte avata silmänne. Kenelläkään sanottiin. Missä sä olet kuluttanut aikaasi? Luulin, että olit menettänyt tapaturmaisesti henkensä. Minua väsyttää. Elämä kutsuu meitä ulkona. Lähtikäämme. Olkaa hyvä, poistukaa. Tämä on minun tätini asunto. Minä pyydän anteeksi. Tämän avulla vapautamme sisarisi. Halusit summan dollareina. Tapaamme Brysselissä. Emme. Minä rakastan häntä. Se on totta, Jaakko.